jump. Saipalla, niin kuin näkyy, meidän uusi mesta. Puolisen vuotta oltu pystyssä ja tehty hirveä määrä duunia koska ikinä ennen. Ja tosi makea fiilis sinänsä, että näkee hyvin tuloksia omalle työlle. Saa just järkätty jame ja saa opetettua silleen, kun halutaan itse ja niitä, ketä halutaan itse.
real goodwill from dawn to the setting sun. In this way, there will be enough for each and everyone. Hipócrita ya, cuenta las cosas aquí.